Se on Katri! Käyttäydytään hyvin, mutta niinku antaudutaan vaan. Ollaan läsnä tässä. Ollaan silleen eri tavalla niinku villejä, mut myös silleen kiltisti. Ja kannattaa mennä pittaamaan. Ihmiset on niin hyvännäköisiä. Tää mun asu on prosentin siitä, mitä noi tyypit oikeesti tuolla yleisössä. Check, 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 hei, check, hei. Check. Salaisuuksia ei nyt pitäisi paljastaa. Aivoilla menee hetki silleen käsittää, mitä tapahtuu, kun tapahtuu vaikka silleen iso vähän niin kuin elämän muutos kuitenkin. Ei voisi paremmin mennä. Täällä ollaan Ruississa. Ruisrock, pitkästä aikaa. Make me so happy. Mä oon Katri, tervetuloa kanavalle. Tänä kesänä me pyöritään vähän eri festareilla aistimassa fiiliksiä. Millaista se nyt on taas 2 vuoden tauon jälkeen? Tuolla on telttalava ja mun ruissi starttaa kohta sillä, että mä juonnan Sain Kicksin sinne lavalle. Ootteks te hei valmiita tän lavan ekaan esiintyjään tänä vuonna? Tervetuloa Sain Kicks! Moi Sain Kicks, miten menee? No erittäin hyvin, just tultiin telttalavalta, niin se ei voisi paremmin mennä. Jep, oli kyllä aivan upea show. Me ollaan haaveiltu, että päästä soittaa Ruissiin, niin aika monta vuotta. Vuodesta 2011 sitä kohti. Just tossa vähän mietittiin tänään, kun tultiin tuolta Kajaanista tänne, että tää on aika rankkaa touhua, mutta ehkä siihen ei vaan nyt tottunut. Kaiken tämän niin kuin himasistuskelun ja studiolistuskelun jälkeen, että oli jotain nyt. Joo, tätähän on odotettu, että päästään tekemään tätä. Ja päästiin vihdoin ekaa kertaa Ruissiin, niin tämä oli kyllä aivan upea kokemus. Mitkä on Sain Kicksin parhaat festarivinkit? Semmonen hyvä fiilis. Yeah. Buukatkaa hotelli vuotta etukäteen, niin teillä on paljon kivempaa. Siellä camping-alueella ei ole niin kivaa. On sekin kokemus. Muista juoda myös vettä. Ja pitää huolta itsestä ja kaikista muistaa. Se on mun mielestä tärkein. Moi F, miten menee? Hyvin. Keikka takana. Jep, ruissikeikka. Ihanaa, jotenkin. En mä tiedä. Mä pääsin jo niin kuin ohi siitä sellaisesta, tiedätkö, onnellisuusitkuvaiheesta. Tää on kyllä mun kaikkien aikojen keikkakesä. Pääsen eka kertaa koskaan tekee, voisiko sanoa, profiilifestareita 2 kokonaisen peruntuneen kesän jälkeen. Miltä se tuntuu? No kyllä se tuntuu siltä, että mua vähän nytkin itkettää. Se on ihan ok. Mun mielestä ihanaa. Mulla on ihan sama moodi. Jotenkin koko ajan semmonen liikuttunut, kyllä, kun on ihmisiä ja musaa. Ja kaikki on niin kauniita ja onnellisia. Siis oikeesti. Mä haluaisin vähän kysyä tästä sun festari-outfitista. Voitko esitellä sen? Niin. Mä oon ostanut tän siis Kirpputorilta. Tää tämmönen Nalle-asu. Ja sit mä oon täällä alla tämmönen body, joka on itse asiassa mulle musavideo on joskus tehty. Mukavin ikinä. Mukavuus on paras asia silleen. Sitten on ihana täällä festareilla pyöriä vähän bongailla jengin festariasuja. Se on ihan totta ja ihmiset on niin hyvän näköisiä. Tää mun asu on prosentin siitä, mitä noi tyypit oikeasti tuolla yleisössä. Mä katsoin vaan keikankin aikaa niitä silleen. Wow. Siis mä jotenkin haluaisin silleen puhua sunkaan festarit, pukeutuminen, kehorauha. Jotenkin tää kokonaisuus, niin mitä ajatuksia sul tulee, niin kun, että miten jotenkin me pystyttäis sille helpottaa ja parantaa sitä, että kaikki sais olla rauhassa ja olla sellaisia kuin itse on? No ekat ajatukset, mitä tulee, on tietty omat kokemukset niin tosta asiasta, mitkä ei oo kovinkaan neutraaleja, tai siis silleen, että vuosien varrella on kokenut yhtä sun toista, ja sit nää on myös tilanteita, missä nimenomaan laitetaan sitä parasta ja pukeudutaan, ja mun mielestä pitää voida saada näyttää just siltä, kun näyttää, pitää voida laittaa just niin lyhyt hame kuin haluaa. Mutta siitä, että esimerkiksi turvallisen tilan periaatteet on mun mielestä korona-aikana tavallaan otettu käyttöön ja nyt niistä muistutetaan ja niistä puhutaan festari kuin festari ihan eri tavalla, niin mä jotenkin haluan uskoa, että esimerkiksi sellaista tiedottamista, kun tehdään sen niin kuin järjestävän tahon osalta, niin se on varmasti asia, joka jollain tasolla vaikuttaa siihen. Häirintäyhteyshenkilöt, niin kuin tiedetään ihmisiä, kenellä mennään puhumaan. Sitten sen lisäksi myös meitä artisteja velvoitetaan mun mielestä tähän asiaan tänä päivänä paremmin. Hei, moikos te! Terve! Miten menee? Hyvin menee, mukava olla Ruissokissa. Täällä on aina erittäin kiva. Mikä se on se semmonen joku Ruissin taika? Miten sä kuvailisit sitä? Mä en tiedä, kun mä oon ite periaatteessa niinku turkulainen, niin sit se varmaan on lähtenyt siitä ainakin itelle.
mä menin 10-vuotiaana ja eka kertaa tuli tänne Ruissiin. Niin tota, mut siihen tota, täti vei, eli siis se on yksi hyvä vinkki, että niin viekää teidän jälkipolvia tota, niin festareille aikaisin. Nice. Et näkee tämän meiningin. Opettakaa nuorasta. Niin, kyllä. Ja kannattaa mennä pittaamaan. Se on. Mä olin silloin 10-vuotiaana jo siellä Moshpitissäkin, niin täti piti silloinkin kädestä kiinkillä. Vähän pelottavaa, okei. Okay. Se oli race fist vielä tyyliin niinku. Meillä alkaa päivä muuten olla pulkassa, Ruissin day one. Mutta me mennään Blind Channelin keikan jälkeen yllättää jäbät muutamilla platina- ja kultalevyillä. Ei tiedä siitä mitään. Hei B. Hei Katri. Miten menee? Tosi hyvin. Kaikki on ihanasti. Miten meni sun ensimmäinen ruissikeikka? Meni todella hyvin. Tää oli jotenkin ihan siis maaginen. Ja nyt mä tavallaan ymmärrän tän ruishypen. Et sä ennen ymmärrystä sitä? En. Okei. Okay. En. Okay. Mun mielestä on tosi outo ajatella silleen, että kun mä just valmistauduin silleen, että haastattelen sua. Ja sit mä olin silleen, että noni, B. Eka ruissikeikka. Se tuntuu Mieti. Niin oudolta. Niin. Koska minkälaista se sit on sen jälkeen, että et sulla on niin kun, ties mitä palkintoja, tiedät sä kaikki meritejä ja on niin, kun niin noussut tänä aikana isosti. Niin minkälaista se on tavallaan, että on kaikki toi ja nyt silleen ekoja tämmösiä ruissikeikkoja. Eikö se niin siis hassuahan se on. Tai siis se tuntuu jotenkin mun mielestä niin kun epäloogiselta, koska tää olisi mun mielestä se, minkä olisi pitänyt tapahtua jo 3 kertaa. Niin musta se on kiva, että mutta ehkä se on myös se, minkä takia se tuntuu jotenkin näin paljon niin kuin erilaiselta ja taianomaiselta, koska tää oli vielä semmonen juttu, mikä oli kokematta. Ja sit musta tää on siis tosiaan, tää myytiin joulukuussa 2019 tää keikka, kun mulla oli vaan yksi biisi. Hinta on muuttunut sittemmin. Hei, haluaisitko vielä vähän esitellä tätä sun asua? Tää on tämmönen siis, miksikä mä tituleerasin itseäni masentuneeksi pölyhuiskaksi tuolla keikalla. Mutta siis tää on tämmönen niinku tylli asia. Sitten mua nauratti, kun Elli-Noora tuli tohon noin, ja sitten siellä on semmonen niinku pinkki hörsömekko ja kruunu. Niin sitten mä sanoin, että meillä on niinku ihan, me ollaan ihan yksi yhteen, mutta mä oon sit vaikka se Molli-Noora. Nice. Hei, kiitos B. Kiitos. Hei, moi Eveliina. Hei. Mikä sun mielestä on silleen Ruississa se juttu? Mikä on sitä jotenkin ruissitaikaa? No tää Ruissalo on mun mielestä tosi maaginen niinku paikkana. Tää tällainen niinku luonnonpuisto. Tää on mun mielestä niinku ihana. Mä oon täältä, niin mä oon silleen vähän ehkä puolueellinen. Mut Turku on ihana. Ja mun se niinku mielikuva Ruississa on se, että se on se aurinkoinen. Niin! Aurinkoinen viikonloppu, kun kaikilla on silleen tosi vapautunut fiilis ja kaikilla on kivaa ja niinku kaikki voi hyvin. No mitä kaikkea sä venaat tältä festarikesältä, joka toki on tässä käynnissä, mutta miltä on tuntunut nyt silleen parin vuoden tauon jälkeen kunnon tämmönen festarikesä? No mä otan sitä, että jengi on niinku eri tavalla vapautunut ja mun mielestä on ollutkin, että ollaan silleen eri tavalla niinku villejä, mut myös silleen kiltisti, tiedätkö? Et musta tuntuu, että se on myös ollut, että ihmiset ei ole perseillyt. Tai jotka ei ollut, en mä oon nähnyt vaikka niinku tappeluita tai mitään muita semmoista, että ollaan niinku, kaikki on jotenkin niin innoissaan sieltä, että päästään vihdoin takas, niinku, takas festaroimaan, niin kaikki haluaa tehdä sitten semmoisen hyvän, ihanan niinku yhteisen kokemuksen. Jep, ja musta tuntuu, että nyt on myös silleen korostunut se, että moni festari on vaikka kirjoittanut auki, tiedätkö, kaikkia arvoja ja kaikkea, että halutaan niinku luoda turvallisempaa tilaa ja tälleen, mun mielestä se on tosi ihana. Sellaista mä mietin, että festareilla täällä Ruississakin tosi iso juttu on niin kun, tiiäks, silleen, festarityylit ja outfitit. Et kun haluaisit, että oltaisiin siinä tilanteessa, että kaikki saa pukea mitä ne haluaa ja saa olla silleen rauhassa. Satuin törmäämään Sita Salmisen juttuun eiliseltä ruissipäivältä siitä, että oli niin kun, jotain salakuvattu, jotain perseitä. Ja sit siitä oli niin kun, menty sanomaan ja tavallaan järkkärit oli sit siihen puuttunut ja näin. Mut mulla oli ihan silleen, 2020 festarikesä,
että come on. Mitä sä haluaisit sanoa ihmisille niin jotenkin keharauhan puitteissa tästä näin? Väärin perseestä, ällöttävää. Älkää tehkö noin. Ihmisillä on oikeus ja pitää olla rauha ja niin kuin turvallinen olo mennä sellaisissa vaatteissa, kun ne haluaa, ilman että niitä seksualisoidaan ja ahdistellaan, niiden niin kuin tilalle tullaan. Tai että sitä niin kuin tilaa ja oikeut pienennetään sillä, niin kuin, että jos tullaan kuvia johonkin, että pankkiin. Niin kuin, että me ei olla olemassa teitä varten. Jep, älä. Here, here. Hei, kiitos Evelina ja ihanaa keikkaa ja keikkakesää. Kiitos. Moikka, Nelma, Uija, Safira. Millainen teillä on tää festarikesä 2022? Mun ensimmäinen festarikesä niin kuin artistina. Et eihän mulla ikinä ollut mun elämässä tämmöstä hetkeä. Yhtäkkiä provinssia, ruissia, mitä muita, kesärauha, tommosia oikeesti isoja tapahtumia. Jep, tää on mun eka kerta koko viikonloppu olla edes festareilla ylipäänsä. Eli mä pääsen nyt kokea silleen eka kerta ikinä edes festarit. Ja tää on varmasti erilaiset kokeena artistina kuin et se, että mä oisin tää vaan sekoilee. Mut mä oon tosi iloinen ja Ruisrock on varmasti ihan tosi paras festari niinku avaa tää festari maailma. Ja tää on mulle tosi iso juttu nyt avata tää homma, että tästä tää niinku lähtee. Mitkä on teidän semmoset festarivinkit? Millä mielillä, millä fiiliksillä tiettekö lähtee festareille? No mulla tulee ihan nopea mieleen, että vesi, bootsit, semmoset kengät, mitkä pystyy olla täällä säässä kuin säässä, ne on tosi tärkeet. Ei nää. Mulla on vaihtokengät mukaan, semmoset Martensin kaltaiset. Sit ehkä sadetakki, mulla ei oo sitäkään. Itse asiassa mulla ei oo nyt tällä hetkellä mitään näistä mun vinkkeistä, joten olkaa viisaampia. Mä sanoisin, että silleen, mene kattoon artisteja, mene niinku kuuntelemaan musiikkia. Mä oon ite ollut Ruisrockissa kerran yksin, koska mä halusin vaan nähdä mun lempiartisteja. Se oli ihan sikakivaa. Mä jonotin eturiviin, sit mä näin kaikki keikat eturivistä. Mä sain sieltä uusia kavereita, jotka oli samojen artisteen faneja. Nauttii sit musiikista. Just oli silleen Beemin keikka tossa, niin me katsottiin sitä silleen. Sikakiva nähdä niinku artisteja ekaa kertaa liven. Niinpä. Hei, kiitos ihan sikana Nelma, Uija, Safira ja ihanaa kiitos. Kesää. Semmonen täysi, totaalinen kastuminen. Se on meidän kaikkeen jaettu Ruissi 2022. Eli siinä on jotain kaunista. Moi Ibe. Moi Katri. Miten menee? Erittäin hyvin. Millainen on tää sun festarikesä 2022? Tää on ollut kiireinen, mutta se on hyvä asia, koska tällaista ei ole moneen vuoteen ollut. Onko tässä tavallaan nyt niin kuin kahden viime vuoden aikana, kun no ei ole ollut tätä festarikesää, niin kuin sanoin, tullut tavallaan sulle jotain uudenlaisia keloja tai vaikka toimintatapoja keikkoja ajatellen? Joo, kyllä me ollaan siis ainakin meidän Krevinkaa yritetty koko ajan kehittää kaikin mahdollisin tavoin sitä, että miten me liikutaan paikasta toiseen ja miten kaikki olisi silleen mahdollisimman sujuvaa ja miten meillä olisi myös energiaa elää niin kuin näiden keikkojen ulkopuolella. Ja myös järkkää tavallaan sitä vapaa-aikaa niin kuin silleen, kö? Kyllä, joo. Esim. Me oltiin tossa yksi reissu, käytiin katsomassa sellaista ihan jättimäistä hiidenkirnua. Eli siis semmoista niin kuin kuoppaa maassa, joka oli joku 25 metriä syvä. Ja se oli niin kuin niiden keikkojen lomassa erittäin mukava aktiviteetti. Mikä sulle on semmonen onnistuneen liven salaisuus? No, salaisuuksia ei nyt pitäisi paljastaa, mutta sille yksinkertaisesti ihan vaan se, että selvinpäin vetää parhaita. Check, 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 hei hei, what up, perus YouTube-ajat. Kyllä. Moi Hassan Michael. Hei moi Katri. No millaista se on ollut artistina tavallaan tehdä semmoista isompaa läpimurtoa ja kasvua tässä tavallaan pandemian aikana, jolloin ei ole ollut tämmöisiä niin kuin kunnon isoja festarikesiä ja nyt sitten tavallaan päästä jotenkin niittää sitä? Sanotaan, että se on tosi outoa. Se on ollut tosi outoa. Esiintyminen. Hän on noin 90% artistin elämisestä ensinnäkin, mutta myös tälleen, että tuntuu, että some on ollut isossa osassa tämän hetken niin kuin uusien artistien niin kuin kasvussa, niin on ollut aika rankka, että kun tekee musaa ja ei pääse esiintyä yleisölle, uudelle yleisölle etenkin, niin ei se ollut kauhean helppo.
Jep. Et ollut iso nälkä kyllä lavoille. No mitkä on sun parhaat festarivinkit ihmisille? Sarjatakki. Jep. Se, mun pitää käydä heti ostaa tänään sarjatakki. Ehkä illalla, mutta ehkä huomenna. Mä oon myös varakengät, voisi olla hyvä. Varakengät, mä just opin. Lätäköis hyppeli äsken tuolla, eli uudet niinku varakengät messii, hyviä ihmisiä messii. Mä oon yrittänyt kuivailla mun kaikkia kamoja eiliseltä, jotka hieman otti osumaa tuossa Ruissin sateisuudessa, mutta se kuuluu asiaan. Nyt ihan just lähtö takaisin festareille, takaisin sinne. Tänään selvitellään myös muun muassa siitä, että miten pandemia-aika 2 välivuotta on vaikuttanut Ruissin järkkäämiseen sieltä niin järjestäjätaholta. Käydään kyselemässä. Moi Pehmaino. Moi. Miten meni sun ensimmäinen Ruissrock-keikka? Meni tosi hyvin. Oli tosi hauskaa. Isoin lava, millä on koskaan ollut. Sulla on aika paljon festarikeikkoa ja kaikenlaista jotenkin tapahtuu tässä koko ajan. Miten se on ollut tavallaan aika lyhyessä ajassa nousta niin silleen isosti, vähän raketin lailla silleen isompaa suosioa? Aika silleen vuoristorataista. On tosi hienoja juttuja, tosi paljon kaikkea siistiä ja tosi kivaa, mutta sitten yhtä aikaa on myös on ollut myös hämmennystä jotenkin päässä, koska kyllä aivoilla menee hetki silleen käsittää, mitä tapahtuu, kun tapahtuu vaikka silleen iso vähän niin kuin elämänmuutos kuitenkin, koska kyllä se on kuitenkin muuttanut mun niin kuin jotain asioita. Mikä on ollut semmoista jotenkin ehkä sitten hämmentävintä tai jotenkin yllättävintä? No ehkä vaan just se, että kun just vaikka ne mun biisit on ollut aikaisemmin vaan silleen mun biisejä, niin sit se on tosi hassua, kun yhtäkkiä niin kuin, ne antaakin silleen pois ja sitten niin kuin useampi ihminen tietää ne, niin sit niin kuin yleisesti vaan semmonen, että siinä ympärillä, sen musiikin, henkilökohtaisen musiikin ympärillä onkin enemmän ihmisiä, niin se on ollut silleen tosi uutta. No, mitä sä ootat nyt silleen tältä festarikesältä ja myös sen jälkeen? No tää festarikesä on ollut tähän mennessä silleen joku uskomattomin asia elämässäni ja odotan lisää varmuutta ja sille semmoista oppia, koska tuntuu, että koko ajan niin kuin kehittyy kaikessa niin kuin tekemisessä sille, vaikka keikoissa. Odotan keikkoja, kyllä, paljon odotan keikkoja ja odotan, että saan valmiiksi lisää musiikkia. No sitä mä vähän ajattelinkin kysellä, että mitäs voidaan odottaa Pehmainon tulevaisuuden juttuja? No niin, mä teen nyt albumia, mutta mä en tiedä, että kauanko mulla menee siinä. Varmaan jonkun aikaa. Mutta mä ajattelin, että syksyllä semmoisen teholeiriin, silleen lähtenikin mökille ja sitten vaan silleen kirjoitella kaikki tunteet ulos. Joo. Koska minä ja aika moni muu varmaankin sitä odottaa. Pehmainon levyä, kyllä. Jee, kiitti. Hyvä. Yes. Hei, kiitos paljon Pehmaino. Kiitti, Kasi. Minkälaista on ollut järjestää Ruissrockia nyt 2 vuoden tauon jälkeen? No tietenkin parasta on, että ollaan päästy vihdoin järjestämään. Että, 2 vuotta ilman, niin onhan se aika mälsää ollut, mutta nyt ollaan täällä ja jengillä on ihanaa ja meillä on ihanaa ja kaikki artistit on ollut ihan superfiiliksissä. Päästä takas tänne, niin siitä kyllä välillä tulee pieniä onnenkyyneleitä. Mikä se on, mikä tekee Ruissrockista niin merkittävän festarin Suomessa? No se on varmaan yhdistelmä hirveän monta juttua, totta kai pitkä historia ja varmaan se, että me ollaan oltu kuitenkin tosi menestyneitä tässä viime vuosina. Täällä on ollut niin kuin mahtavia keikkoja, me ollaan pidetty artisteista hyvää huolta ja tavallaan pyritty aina varmistamaan se, että kaikki lähtee tätä hyvillä mielin ja sitten tulee mielellä uudestaan. Ja paikka on tietenkin myös tosi spesiaali ja erityinen, että ei Ruissrock ilman tätä Ruissalon kansanpuistoa olisi. Festarit aina vähän niin kuin herättää kysymyksiä ja pohdintaa kaikista mahdollisista perumisista, että on niin kuin vaikka jotain isoja jenkkiartisteja, jotka ei tuukaan. Niin se on jotenkin semmoinen suuri keskustelu vellonut tässä muutenkin, että no, miten tavallaan houkutteleva Suomi onkaan isoille ulkomaalaisille artisteille, niin miten sun näkökulmasta tilanne on? Minkälainen on tavallaan se Suomen houkuttavuus? No, me ollaan kieltämättä aika syrjässä. Et ei se niinku helpota asiaa, että tänne pitää aina vähän niinku tehdä omaa efforttia, että pääsee. Mutta toisaalta taas sitten Ruissrock on sillä
hyvässä asemassa, että meiltä tosi varhaisessa vaiheessa yleensä kysytään, niin kuin, että oletteko kiinnostuneita ja haluatteko tehdä tarjouksen. Että me ollaan tavallaan kansainvälisten artistien niin kuin mielissä silloin, kun niin kuin kiertueita aletaan suunnittelemaan, mutta se ei vielä tarkoita mitään muuta kuin, että meidän ei tarvitse selittää, että niin tämä on täällä Turussa ja tänne mahtuu tämän verta ja tämän verta ja sitten paljonko saat rahaa. Niin siinä on ehkä semmoinen pieni etu, että on se historia ja on niin kuin hyvä maine. Niin mutta on Suomeen kieltämättä ihan yleisesti. Ei se, kyllä aina saa olla tosi kiitollinen, että kansainvälinen, varsinkin yhtä isompi artisti niin kuin tulee tänne. Varsinkin nyt on ollut niin kuin lentäminen tänä kesänä aika haastavaa, niin se on aiheuttanut varmaan niin kuin kiertämiseen haasteita, mutta meilläkin aika iso osa artisteista tulee niin kuin yksityislentokoneilla ja katoaa niillä pois, niin tavallaan ehkä se helpottaa myös sitten osaltaan. Se on vähän tuollainen kuin tuotantotapa muuttunut jossain määrin. No mitä Jambo? Tosi hyvä. Miten sul meni sun ruissikeikka? Oikein hyvin. Eka ruissikeikka ikinä. Mini rantalava ihan täynnä. Ensi vaan en tiedä riittääks. Tarvii ehkä isomman lava. Tuossa oli aika paljon jengiä sun keikalla, mikä oli siis ihana nähdä. Niin, ja muutenkin silleen, sut esimerkiksi yläks läpimurto äänestyksessä, sus tuli se yleisön suosikki. Joo. Eli silleen, sun löytyy paljon yleisöä, löytyy faneja. Joo. Niin mikä sulle on, tai miltä se tuntuu ja mikä on tavallaan tollasten niin kun intensiivisten fanien merkitys? Mä rakastan sitä Jambo-juttua, sitä kaikkea mitä siihen, niin kuin musa ja kaikki. Mm. Ja sit ne rakastaa sitä samaa asiaa niin kuin mun kanssa. Tavallaan, mä en puhu itsestäni niin kuin Jambona silloin, kun mä vaan me niin kuin rakastaa sitä samaa asiaa tavallaan, mitä mä luo. Ja sit se lataa, mä oon semi-ekstrovertti, se lataa vaan siis ihan uskomattomasti. Joo. Mut siis on se vähän jännää ja outoa, ja, mutta en mä tiedä, se tuntuu perheeltä jotenkin, kun ne rakastaa sitä, mitä mä rakastan eniten. Hei, mitkä on sun parhaat festarivinkit ihmisille? Läsnäolo. Ja niin kuin, tää on vähän niinku joku semmonen oma pieni kupla. Heittää jotku oudot kledjut ja käyttäydytään hyvin, mut niinku antaudutaan vaan sille. Ollaan läsnä tässä. Miten meni keikka? Näytti ainakin sieltä niinku yleisön suunnalta erittäin hyvältä, eeppiseltä. Mä yritin just siinä saarnata, että jäsen enemmän siviilisikin vastata silleen kuin keikollakin, että miten menee tai miten meni. Ne on vaan silleen... No teitä on tituleerattu esimerkiksi silleen Suomen parhaimmaksi ja kovimmaksi live-bändiksi. Niin millaista se on? Se titulaarraminen vai se parhaana bändin oleminen? Se, että on tituleerattu. Jäät se, että on. Se on ihan kiva, kun ei tule sellaista stressiä, että kun tulee esiintymään, että joku vetäisi siellä paremmin. Niin, se on totta. Toisaalta tulee välillä voi tulla se stressi, että pitää niinku se todistaa se, mutta kyllä se todistaminen tulee ihan luonnostaan, koska me olemme Suomen kovin live-bändi, niin tavallaan se on ihan kivalta. Mistä se johtuu, että niin kovin? Mä oon vaan synnytty tällaisena. Niin, se on... Ihan oikeesti, tää kuulostaa, että se on läppö, mutta ihan oikeesti. Niin, jep. Et en mä tiedä, mä luulen, että aika moni show täälläkin on vaikka sille käsikirjoitettu tarkka ja sehän voi toimiikin oikein hyvin, mutta sitten meillä taas ei oo, me ei oikeastaan tiedetä, mitä tapahtuu, kun menee lavalle. Sit mä luulen, että se jotenkin välittyy ja sehän voi olla, se on niinku ihan vaan meitä. Tai silleen, sitä nimenomaan ei ole suunniteltu. Ehkä se on jopa jotain laiskuutta, joka on sitten kääntynyt voitoksi. Kyllä, laiskuudesta tulee joku hyöty. No, sama mitä Allu sanoi äsken eri sanoin. Ruissi! Iconic festari. On ollut upeeta. Megan Thee Stallion kruunas kaiken. Vitsi, festari on ihmisen parasta aikaa. Kiitos. Kiitos, että katsoit tän. Oletko Ruississa? Mikä oli paras keikka? Missä festareilla me nähdään vielä tän kesän aikana?